tää toi tää vittu PTSD. Ai sulle ei hyvin muistoi tuon biisin yhteydessä. Ei. Janne, minne mennään? Logjam. Logjam. Mulla on itseasiassa questi siellä. Mä merkkaan itselleni ton questin. On melkein koko mappi harmaan. No niin, toi purppura niin se on se, minne mennään. Toi pinkki melkein on vaan joku muu merkki. Joo joo. Se on se sun questis. Se on mun questi, mä questaan. Saan numeroit. Siistii. Numeroissa on skinnejä. Nythän kiinnostui. Ymmärrettävä. Skins for wins. Mhm. Niiltäkin enemmän lämää. Itse asiassa, vittu. Mä pelasin vähän aikaa sitä vittu Mobile Legendsia, mikä oli se League of Legends mobiilikloone. Joo. Siinä on skinejä, mitkä on oikeesti peituviin, koska ne antaa sulle tyyli enemmän HP:ta tai enemmän armoria, jos sulla on joku tietty skini päällä. Vau, wow, eli joku ja, niinku oikeesti otti sen parodia idea ja niinku teki. Joo, joo, se oli semmoinen, kun mä olin sille, että joo, mä en pelaa tätä peliä, mutta sit enää. Niinku, vittu, Se menee jotenkin mut toi saa, jos sä katot YouTubesta videoita ja sitten tarkistat, että mitkä skinit antaa parhaimmat statist suhteessa siihen rahaan, mitä maksat. Tyyli. Ei vittu. Sitten se vois olla hyvä. Mulla on muuten sieltäkin, jos haluamme lyöttäytyä yhteen ja... Ja täällä on joku taulu. Ei vois mikä kyllä olla ihan hyvä. Joo. Pau. Ja se on. Mennään tauluun luo. Mennään Jessen luo. Sekä ota haulikon. Jesse, ota se hetki. Tuu tänne. Sä haulikon. Kenki. Ja nyt mä voin tehdä näin. Kala. Se olisi. Tuleeko siilit nopeampaa kuin tanssit siellä samaan aikaan? No, pitäis tulla. Mä kuulen, että joissain peleissä on hyvä liikemalli. Kyllä. Täällä on tämmönen, jos joku on kiinnostunut. Minä. Mitä sinä? Alo, hai. Kande muuten varo, se hai hyppää sieltä rannalta kimppuun. Täällä on jäätä. Ei hai tui tommosissa vesissä. Niin, mutta tää on Fortnite hai. Ei se välitä sun säännöistä. True. Ei oo mun säännöt on niinku niinku. Ei välitä luonnon säännöistä. No. Mites mä en saa tuolla? Näin. Tadaa! Mitä? Sä löysit jonkun jollain. Mä koitan tappaa tuon hai. Niin. Mä voin antaa panoksia, jos tarvit. Se tulee mun kimppuun. Oikee. Itse se ei ottanut melkein yhtään damaakin. Se on melkein täysissä vielä, vaikka mä muistan kaksi kertaa snipaan. Voinko mä lokittautua siihen singolla? Mäkin mielestä voisi tuo C4. Wow. Se on muuten oikeesti näin. Kaikki tiedät, mä niin, mut me saatiin toi hai tapettua, se oli tärkeet. Joo, mä meen hakemaan. Joo, mä revoin. Toi bounty muuten tulee meitpäin. Nyt kun ammuttiin. Okei. Okay. Äsken näytti siltä ainakin. Ai niin, se mun questi.
Mä menen tekee se. Oliks sä lauto jossain? Rekka oli. Se on aika lähellä sitä bountia just se. Niin mä ajattelin, että ajan sinne ja tuntemassa. Ah, nyt se bounty menee poispäin. Joo. Muutti mielensä. Attention, Iowa forces. This is Dr. Sloan. And this is what my voice normally sounds like. As of this broadcast, we officially surrender. Tää paikka alkaa ehkä olla kolu. Missit. Ai oliks meidän määränpää? Mä tiiä, tappaa. Mä ajattelin, että me mennään niinku viban mukaan. Mennään vaikka Sleepy Soundia kohti. No mennään sinne. Eli? Ai siellä, okei. Okay. Mulla on itse asiassa tässä menopelikin, millä päästä sinne nopeen. Okei. Okay. Tätä kyllä. Se on 4 paikkoja. No, on tän yli. Etkö ne? Piti oikee kanava. Mä ajattelin, että sä halusit. Hullu laukauksia. Nauraa toi pelaaji. Jeesus, tää potki. Tosi low base meni. Täällä takan meni jo, täällä takan meni jo. Joku otti ton reka. Anteeks, mitä helvettiä sä ajat? Aja! Silloin valmiakka. Anttu ules. Meneekö sun niin hyvin vai? Oh, mä oon ihan liekeissä. Joku ampuu mua jostain. Mä tuolla. Hilannut. Miks sä lopetit hiilamisen? Mä asuin siihen snipariin. Katois liikkuu jonne. Mä menen sieltä. Joo. Tää ottaa easysti. Otetaan easysti. Voit kutsua mua Easy Rideriksi. Hei, yks on tuolla. Ampuu mua. Mä koitan mennä impulsel päällä. Osuin kerran. Sain se. Tosi hyvä. Jes, se on toisen perras. Joo. Kuoli. Oh, nice! Meillä oli hauli kuin hippa saatana siinä. Niin, mä arvelinkin, että se näytti sieltä. Vähän jännitti. Jotakin heti auki vaihtoa. Pitäisi jahtaa tohtori Outolempeen. Thermalscope, nice. No, mä voin kantaa näitä tommosia. Sulla on jo kruunu. Jaaha. Suojele inskippiä. Jos nyt tämän kerro. Mä en tykkää kyllä tosta laserasesta. Se on epätarkka ase. Oh. Siis, jos on yhtään Star Wars ei kattonut, niin jotenkin odotettavissa. Niin. Se on totta. Yksi niistä questeistä on se, että sun pitää ampua yli 30 metrin päästä jengiin. Hei, pelaaji tulos! Mistä? Mene auto. Yrittää hanneen. Tules!
Räjähti. Ulos vai tule? Tulessa. Hän syttyi. No niin. Nice. Janne, sä tapoit tohtori Outolemman. Joo. Kuoli suoraan, se oli joku... Yksin. Jep, se oli se. Silläkin jo kruunu, se oli jotain samaa porukkaa vissi. Ei niin, mitä oli auto, ollaan rajalla. Missä on kamat? Mä tarvin ainakin panoksia rynkkyä. Ja itseasiassa SMG-henki. Voi heittää, mä lootin. Kiitos, kiitos. En ole tehnyt tässä pelissä mitään. Eikö sulla ollut äsken skaba tuolla juhlantaa? Se oli mun ainoa skaba. Senkin mä kusin, kun sä tulit tappamaan sen. Okei, okay, mä olisin kyllä varmaan hävinnyt se. Mulla oli vähän semmoinen kutina. Se oli aika refleksihiippaa. Mä tarjosin tulitukea. Nyt me ollaan tällä puolella tätä aluetta, että täältä varmaan tulee aika paljon jengiä sit. Eli ollaan vastaanottokomitea. Joo, ei tässä on 12 puskaa, että voitais mennä yhteen niistä. Täällä on roskis. Siinä voi mennä piiloon. Joo. Mä itse otan nyt nää kärpäset, jos tuleekin tilanne, että joku muu tulee puskiin. Eikö sä käytä tätä isoa shieldia? En. Ei kun hetken! Mä just täysin, että mä tarviin sitä. Hyvä kun sanoit. Mä luulin, että mulla oli jo täydet. Se heavy sniperi. Purple. 110 sammutaan. Joo. Automaattihauta. Hei, vihollisi! Kuoli. Siellä on vielä toinen. Okei. Okay. Pyönnetään vaikka sinne sit. Vali. Jesse hoiti. Oliks ne suoraan? Vihdoinkin mä saan tehdä jotain. Joo, siinä oli kaksi niinku yhden soloa. Joo joo. Vau, wow, täällä oli täydet panokset. Oli. Ai ai, laukaus! Sarja. Meidän takaa tulee bussi. Okei, jää. Vähän myöhään tulee sieltä. Kuolikohan? Ei nyt oo jala ääni. Tos menee. Se vaan räjähti. Täällä on joku toinenkin. Jep, mun vieres. Okei, ollaan tulos. Täällä on kolme. Ei oo hyvä juttu. Joo, siellä on valosapeli. Vittuu. Yks downis. Mä oon kaikki nuosunut kerran. Tää valosapeli jäi jää. Kuoli. Kaikki kuoli. Kuoli ne vai? Herranjumala. Joo, mä kannan sut suojaa. Äijät hoitaa. Ressataan yhdessä, niin se menee nopeemmin. Joo, totta. Koitetaan sitä. Kato muuten! No, joo, en mä tiedä. Kaikkee jo. No niin, ja sit hiilataan hänet. Raja tulee. Okei, nyt pitää. Eikä, ei heitä siis luuttii. Mä otin shieldit mukaan, mulla on paljon shieldejä. Mä ammutan. Pelaa. Nokki. Kaveri on varmaan tässä lähettyvillä. Löyty. Okei, silloin isoin kilpiin, ne mä haluun. Niin no. Ei nää pelaajat kyllä ihan eliittiä oo. Ei oo. Noin kolme alkaa puskin, niin ne on nyt ihan ok.
Tai mut ne ainakin saa aika hyvin siitä alas, mutta... Joo, ne tuli siitä vähän yllättäen. Hyvä, että muuten saatiin ne alas ennen kuin ne lopetti sut. Mm. Nää jos skrubeja näin. Teet tommosia suoraa instahoita. Mm. Okei, tuolla vuorella on tappelu. Okei, mun aseet ei yllä sinne kyllä. Mut voitais mennä tohon reunaan ja ottaa ne vastaan. Tulee tänne takas, aika hauska. Joo. Niin me oltais voitu olla koko peli täällä. No niin. Oli tarpeeta liikkua. Me saatiin aika hyvä kama, kun me lähdettiin vähän kierroksella. No joo. Oli siinä hyötynsä. Laitoin renkaat sit tänne, jos tarvii katolle päästä. No, kätevä. Mä oon huono ampua täällä sniperillä. Ainakin kiinnostaa katto. Mä kuulin laukauksia tuolla ja sit äsken joo. Tuolla liikkuu auto. Hei joo, vuoren päällä. Ajan taakse. Ei jumalauta. Liikkuu auto, koko squadi. Sä oot tähti ja sota drive-by. Tää menee joku yksinään jantteri. Raija! Vittu ne lentää korkealle, herran jumala. Niiden, no. niiden pitää tulla tänne päin. Joo, eli ne joutuu ylittämään vesistön. Jep. Eiköhän tää ollut tässä tää homma. Varmaan palautuu talojen sisällä. Varotaan vaan, ettei ne... Joo, meni tosa nyt. Joo, ne kiertää täältä enemmän. Siirrytäänkö sepi tonne päin? Joo, siirrytään. Mennään vaikka keskitaloon kiinni. Joo, siellä ui. Olemme vielä lähemmäs, täällä on niin sumusta. Mä en nähä paskaa vielä tässä sumussa. Vittu täällä on. Miten tää sumu voi niinku just tuolla? Meillä on niinku täydelliset asemat näille. Hei, tossa... Toisella puolella menee heti. Joo. Ne vähän hajaantuu, että pitää varoa, ettei me hajaannuta liikaa. Hei, tulee ylhäältä. Onks se Janne sun luo? Mä sain yhden, mutta tää oli yksi näin. Ei, meidän luo lentää jengiä. Joo, täällä ei ollut tiimiä tällä tyypillä. Mennään mekin rajalle. Ne joo, saa... mennään tota yhdessä. Joo. Ne itse asiassa taisi lentää rajalle. Ne käytti tyyliä tota riftiä. Joo. Auto. Osa meni joku. Sisään metäs. Vittu, mä näin se tuossa. Joo, tonne päin. Joo, juoksi oikealla. Se on Master Blasteri. Tossa! Hei, sillä on valosapeli! Päivän. Yks mais. Joo, mikä tulee tuot katolt? Otan. Mä näen täältä, jos se tulee kiertää, niin... Se kuuluu tässä. Onks se tossa talossa? Mun mielestä se oli tässä, tuli tähän ulos lähemmäs, ainakin vaikutti, mut voi olla, että se on hiljaa ehkä tän talon alla. Joo, C4. Heittää C4 tähän taloon. Joo. Sieli pois. Se on heti tossa auki, takan. Ei! Nokki. Valosapelimies juoksee seinään. No niin, sieltä se tuli. Ah, sä kävi puskeen. Tulee helppo. Mä ajattelin, että mä menen seinän läpi valosapeleilla, mut ne oli siellä heti valmiin omalla.
Mä en edes tiennyt, että siellä oli vielä kaksi jäljellä. Joo, mäkin ajattelin, että se oli vain yksi.